Äitini Pauliina lähti Tampereelle, niin kuvaamme vähän spesiaalimman videon. Videon aihe on siis piilohippa hevosilla. Käyn nyt katsomassa, että kaikki on laittamassa heppoja, joten nähdään pian. No niin, kaikki on siis valmista piiloa varten ja nää on siis ettiä. Käydäänpä säännöt ja pelaajat läpi. Julia ja Frida. Ella ja Lari. Eetu ja Kaapo. Ines ja Jenkkari. Linda ja Kaunotar. Saga ja Kristo. Talli ja Luola tai poistua ja hevosen seasta ei sattunut alussa. Annan teille 5 minuuttia aikaa ja käyttäkää aika hyödyksi. Mä tulen voittaa. No niin, tämähän on mahtava idea. Mennäänpäs. Pitää peruttaa. Kaapo, perutetaan. Nyt me saatiin tää luukku kiinni, niin se on täydellinen piilo. Mihinköhän me mentäis? Mennään sattariin. Toivottavasti Lari ei syö mitään. Ihan sama. Toivottavasti mun pää ei kolahda. Hyvä. Ei Hertsille ei jää toi koirakin täällä. No niin, ovikin on nyt kiinni. Käydäänpä tänne päin, niin me päästään hyvään setappiin. Hevosen minä kuvaneesi aika basic piilo, mutta ihan sama. Mä menen tuonne luotsalle sillä, että mä kallistaudun täältä hevosen seasta pois. No sit näkyy vielä. Kalle, tuu tänne. Mitä Kalle? Tuolta kattoo, niin ei varmaan näe mitään. Jos mä ajetan tätä piiloa niin kauan, kun mä kuulin Slayista. Mä nyt tän puun takana. Ehkä mun pitää vähän kyyristyä. Mä 100% löytän. Apua, tuo kaikki piilot on viety. Okei, enää 2 minaa. Meillä on ihan sikakova kiire. Tää traileri olisi hyvä. Tää on varattu. Oh no, mihin mä menen? Ehkä nyt ei haittais mä menen niihin kämppään. Niin mä ainakin voitan. Täältä meitä ei nähdä. Aika loppu, mä tuun. Mä voisin kyllä eka tarkistaa tallia. Niin. Ines, mitä sä teet siellä? Sä ehkä nyt hävisit, koska mä löysin sut ekana. Miksi et apuu pettämään enempää? En ois halunnutkaan voittaa ihan lastenleikkejä. Pitäisköhän katsoa toi talli? Ääntä tuolta kuuluu. Joo, tallissa ei siis ollut ketään. Ja mä katsoin maneesin, mut sieltä kuului jotain rapinaa ja siellä ei ollut ketään. Ai niin, mä unohdin näyttää tän Fridan maailman söpörimmän varsan. Mihin mun pitäis seuraavaksi mennä? Ei täällä muutenkaan hirveästi piiloja. Ei se ole viilennys, toi ovi pitää laittaa kiinni. Mitä? Ella, huomaatko että Lari on syönyt ton koko porkkana-astian? Eihän se nyt koko astia, siellä on vielä jotain vihanneksia. Monet enää meidät löydettiin, kun meidän piti vielä vaihtaa piiloa. Meidät löydettiin tokana, vie Lari takaisin tarhaan. Voi vitsi. Sitten pitäis löytää vielä loputkin. Missä ne vois olla? Onkohan joku oikeesti mennyt traileriin? Mä käyn kattoo. Voi vitsi, se tulee oikeesti tänne. Mun pitää avaa vielä tää kontti. Ja kun mikä vitsin kontti, kun tää raikku. Mulla on uusi plääni. Ja siis mä menen jomankumman noin hevosen selkään. Ja kun sai vaan vaihtaa hevosen selkään, kun ei saatu mitään siitä. Ois pitänyt kertoa ohjeet tarkemmin, jos ei ois saanut vaihtaa hevosen selkään. No nyt on vähän kiire, ettei se Sofia näe mua. Hippaan tuohon aidalle. Niin, aamuselkään. Niin nyt kiltti. Mä voin jäädä tähän selkään tälleen. Milloin tää aukesi? Oliko tää jäykkä? Täällä
on vaan Kaapo, niin missäköhän se Eetu mahtaa olla? Eetu pelaa nyt vähän likasta peliä. No, Kaapo, mä vien tässä välissä tarhaan. Mulla on nyt, mulla ei oo mitään haju, missä muut on. Et katsotaan löytyykö ketään. Hei, näkis. Miks toi ääni on? Hidasta! Wow, mitä täällä tapahtuu? No, ainakin löytyy yksi. Noniin, vihdoin sä rauhoituit. Hyvä, että oot kunnossa, mut sut löydettiin. Nyt tehdään semmonen pikku muutos, että kun lehmillä on niin kuuma, niin laitetaan ne talliin ja Frida ja sit sen varsa menee tohon mun takana olevaan aitaukseen. Vaihdettiin parin hevosen paikkaa, että muutkin pääsee nytten vaitsalle. Ja tänne pääs nytten Lari ja Nuppu. Pitää mennä etsiä loput, mutta mä haluaisin käydä juomassa. No niin, menenkö päässä käymään juomassa? Mitä? Teiltä on siis löydetty, mutta Linda, sulle tulee pikkuinen siivoaminen. Meillä tuli pikku kriisi. No niin, nyt ei ulos täältä kämpästä. Eli nyt on siis piilossa enää Eetu ja Saaka, niin pitäisi katsoa missä ne olisi. Pitää käydä sieltä katsoa laidan, koska mä en oo käynyt sieltä melkein kertaakaan. Kyllä mä oon näitä heppejä laittanut sinne, mutta en mä tuonne pidemmälle oo mennyt. Hetkonen, kukas toi valkoinen heppa tuolla on? Et se oo kyllä iso valkoista heppaa. Kuka se on? Ai moi Saaka, miten sä oot ollut noin kauan tuossa asennossa? No, ehkä vähän on jalat kipeät, mutta kyllä tää tästä. Monesko mä olin? Voitiks mä? Et voittanut, koska Eetu ei oo vielä löydetty. Paitsi et Eetu on kyllä pelannut hänen likasta peliä. Ja Saaka itse asiassa voitti, koska Eetu vaihtoi piiloa ilman hevosta. Mitäs huutaa se Eetu tänne, koska peli loppuu? Eetu! Mä taisin voittaa, jes. Ei herranjumala, se oli aamun selässä. No, mut mä taisin voittaa. Tuppas tänne. Juu, tästä saa varmaan jonkun palkinnonkin. En ois kuule niin varma. Miten niin? Itse asiassa Saaka voitti toisin kuin eräs. Mitä? Mut mä olin pisimpään piilossa. Piti pysyä oman hevosensa selässä. Sä sanoit, et ei saa lähteä hevosen selästä. Sä lähit, et sä ois muuten päässyt aamun selkään trailerista. Ai niin. Ja tästä saa palkinnon, eli saa mennä ratsastustunnille omalla varsimalla hevosellaan ilmaiseksi. Jes, tää oli hyvä kun voitin. Onneksi olkoon, tää oli kyllä hauska peli, vaikka ei voitettukaan. Joo, no, Ella meni mököttää sisälle. Ja se Iinas lähti kotiin, kun se jäi ekana kiinni. No, joidenkin mielestä hauska peli, mut mä noudatin kyllä kaikkia sääntöjä. Älä oo katkera. Mä lähden nyt kotiin. Okei, tässä oli tällaista videota ja nähdään seuraavilla videoilla. Moikka!